niin, sunnuntai, luukku kolmonen. Kolmas päivä. Luukku kolmonen, ei sitä nyt kauan tarvinnut miettiä, kun se on tuossa mykkiksen ovessa. Mitäs siellä on? Tää on ihan juovuksessa oleva rike. Miten se nyt piristettä meidän päivä? No olisiko vähän turkulaisvitsiä tää? No en tiedä, onko se sopivaa. No jos on varovainen. No turkulainen niin kuin mietti tuommoista uutta autokauppaa, että pitäis vähän niinku bränikkeä biiliin saada alle, niin okay, se on. Meni paikalliseen autokauppaan. Sitten se katteli siellä. Se on semmoinen hieno Nissan Sunny. Niin sitten se autokauppias tuli, että no joo, morjesta pyytää, että tässä on nyt tämmönen hieno Nissan Sunny. Niin sitten se turkulainen. Jaa, onko tää mun nyt? Ja sieltä lähti. Ei tarvi mitään osamaksukuponkeja, kun se on suoraan sun. Ja ei mitään muuta. Kiitos paljon tästä luukusta. Tää piristi päivää. Mut ei, huomeen töihin. Moi. Moi ja raavitaan munia.